Meidän ensimmäinen panelistimme tänne, Ylen toimittaja Terhi Pirinen-Porvali. Tervetuloa. Saanko mä valita niitä? Saa valita, hän istut. Se on, kato. Se on hyvä siihen tulla. Oliko meidän mikit? Yksi kappale mikkejä, eikö? Yksi on pöydällä ja yksi on tuossa. Pöydällä on toinen. Olipas niin hyvin piilossa, että mä huomassa. Sitten vedetään vähän tänne. Yes. Okei. Seuraavaksi meillä on Keski-Suomen elyn maaseutuyksikön päällikkö Pertti Ruuska. Tervetuloa. Ja otetaan pienet esittelyt kohta, mutta tulkaa ensin istua paikan päälle. Sitten meillä on toimivan kunnanjohtaja Tuuko Aalto. Ja jottei menisi ihan liian vanhaksi, meillä on nuori ja Juha Mäkinen. Niin vanhoja. Eivät itse, se ei ollut nuorta. Se on meritti. Okei. Mahdatteko te kaikki siihen? Hieno. Se on oikein hyvä. Kamerallekin helpompi osoittaa siihen. Voitaisiin aloittaa ihan sillä, että saatte jokainen sanoa pienet sanat siitä, että ketä te olette ja mikäs teidät maatalouden yhdistää. Olkaa hyvä. Kiitos. Ei minä toimi. Nyt näyttäisi. Joo, okei. No niin, nyt kuuluu perille asti. Eli omasta puolestani lämmin kiitos kutsusta tulla tänne paneeliin. Tosi mielelläni tulin. Ja olen tosiaan Terhi Pirinen-Porvali. Ja olen ammatiltani toimittaja. Ja nyt sitten olen jo aika pitkään ollut Ylellä töissä. Olen ollut välillä toimittajana kyllä kaupallisella puolellakin ja eri maakunnista ja ympäri Suomeakin vähän. Ja tosiaan nyt Ylellä. Mun rooli on varsinaisesti tällä hetkellä uutistuottaja nimikkeellä. Se uutispäällikkö saattaa myös olla sellainen tutumpi nimi. Eli mä oon meidän toimituksessa tällaisessa lähihenkilön roolissa. Ja käytännössä johdan sitä uutispäivää, suunnittelen meidän uutisaiheita tietysti toimittajien kanssa yhdessä ja mietitään, että mikä on tänään aina se tärkein uutinen ja tärkeimmät uutiset, mitä me halutaan nostaa esille. Ja me ollaan siis mä työskentelen Ylen Keski-Suomen ja Etelä-Savon toimituksessa, mutta me ollaan osa isoa Ylen uutisajankohtaistoimitusta. Eli me osaltamme tuotamme uutisia sitten sekä verkkoon, televisioon että radioon. Meillä on tietysti omia alueellisia radiolähetyksiä ja TV-lähetyksiä päivittäin, kaksi lähetystä TV:stä ja 9 uutislähetystä ja sitten pitkältä lähetysvirtaa radion puolella. Ja sitten me tehdään verkkouutisia niin läheltä kuin sitten myöskin ihan valtakunnallisia. Että ollaan tiiviisti sitä Pasilan uutiskoneistoa myöskin, että usein tehdään sitten aiheita täältä. Tää näin niin kuin mun työroolissa näin. Mutta sitten se, mikä mut yhdistää maatalouteen ja miksi tosi mielelläni tänne tulin, niin mä oon itse kotoisin Etelä-Pohjanmaalta. Se aina välillä pilkahtaa puheen pikkuusen, vaikka olen jonkun aikaa asunut Keski-Suomessa kyllä useamman vuoden ja välillä Helsingissä, niin mulle ei häviä mihinkään. Ja mä oon maataloudesta kotoisin, meillä on kotona videoviljelytila ja metsätaloutta myöskin ja mun sisko jatkaa tällä hetkellä sitä tilaa sitten ja itsellä on sitten sellainen 200-vuotias pohjalaistalo sitten, niin voisi ehkä sanoa rahan haltuumaana sitten huolehdittavana siellä kotona myöskin. Mutta että edelleen tietysti tiiviin suhteet maatalouteen, että paljon omiakin ystäviä alalla ja tosiaan sukulaisia. Ja olen aina pyrkinyt työssäni aika tarkkaan myös maatalousasioita seuraamaan. Kiitoksia. Joo. Pertti Ruuska ja Keski-Suomen ely-keskuksesta tosiaan ja sieltä e-vastuualueelta ja maaseutuyksikön päällikkö on siinä ollut vuoden ajan 2023 alusta ja virkamiesura on 2022 vuoden alusta, että aika lyhyt sinänsä siellä. Se mikä mut kytkee, niin se tuo tänne, niin teidän uusi toiminnanjohtaja Variksen Antti kutsuttiin meillä ely- maaseutuyksikön vierailulle heti. Taisi olla ensimmäinen työviikko Antilla, niin Antti heti vastapallo sitten mulle, että tule sinä sitten meidän paneeliin. Niin toki mielelläni vastasin siihen kutsuun myöntävästi ja täällä on mulle tuttuja kasvoja tosi paljon, että moni tietää, että olin pitkään tuossa Antiko Keski-Suomen liiton töissä ja pitkin maakuntaa kiertänyt ja ne ilot ja murheet, mitä siinä työssä maatalousasioissa on ja viljelijöillä on niin kyllä tuli tutuksi tämä maakunta varsin tutuksi tämä meidän maatalouden
ruoantuotantorakenne, metsätalous ja niin poispäin. Ennen on tosiaan maitotilaa kasvatti aikanaan tuosta Ääneksen Hietamassa kylältä ja itse asun nyt 10 kilometriä Synnynkurista, palaa siis aikanaan pääkaupunkiseudulta sinne asumaan. Semmoinen maaseutu elää ja olen ja pienmetsän omistaja, että omaa taloutta mulla ei tällä hetkellä ole. Semmoinen kytkentä. Ja tosiaan tämä työhän minut nyt kytkee hyvin tiiviisti tähän talouteen, maaseudun elinkeinoihin, maaseudun elämään kaiken kaikkiaan. Että oikeastaan tuo maaseutuyksikön työ pyörii jo käytännössä lähes kokonaan tuo EU:n CAP-ohjelman käytännön soveltamisen parissa. Että se rahoitus, mitä meidän kautta liikkuu tai mitä me sitten valvotaan sen rahoituksen käyttäytyvien käyttöön, niin se oikeastaan siihen kappimaailmaan liittyy. Toki meillä on joitakin semmoisia tehtäviä yksikössä muun muassa varautumiseen, huoltovarmuuteen liittyviä asioita yksikössä. Toki se on kehittävä rooli sitten tuon maaseutorahoituksen kautta tähän meidän alueen maatalouselinkeino ja maaseutu. On kyllä hyvin tiukasti kiinni. Toki nyt katsoisin vähän eri kulmalta tässä työssä, kun katsoo tätä sektoria, kun siellä MTK-työssä. Koen kuitenkin, että ollaan yksi osa sitä ketjua. Ja mekin ollaan rakentamassa sitä tulevaisuutta ja elämisen siellä sitten sitä julkisen rahan käytön kautta niin leilykeskuksessa. Mutta kiitos kutsusta vielä tänne. Tavallaan palasin niin kuin juurille tähän MTK-porukkaan tänään sitten käymään. Että hyvin tämä on tuttu kuvio tämä kevätkokouskierros ja liiton nämä yleiset kokoukset. Tässä ei niin sillä lailla yllättävää minulle ole tänne tulla mukaan. Kiitos Petti. Ensimmäinen lausunnon peristä kuulin oli kyllä kieltämättä, että hän on ollut 100 vuotta MTK-töissä. Jotenkin siihen suuntaan. Tervehdys. Minun nimeni on Touko Aalto ja minä olen ollut 100 vuotta MTK:ssa töissä. Minä olen 1.8. asti ollut PT-kunnanjohtajana Toivakasta, eli uuden ajan maalaisidylliä edustan. Ja Toivakassa hyvin paljon ollaan tekemisissä kunta, seurakunnat, yrittäjät ja seurat ja yhdistykset. Mutta kun toimitaan Toivakassa, niin hyvin paljon arjessa ollaan myös MTK-edustajien kanssa tekemisissä. Ja ehkä yksi syykin, minkä takia tännekin on päässyt puhumaan ja keskustelemaan, niin itse ruukaan ajatella niin, että on äärimmäisen tärkeää olla yhteydessä niiden ihmisten kanssa, niiden tahojen kanssa, jotka ovat ennen kaikkea maatalous, maa- ja metsätalouden asiantuntijoita, kysyä näkökulmia, kysyä huomioita, käydä keskustelua. Antin kanssa käytiin keskustelua ja Antti laittoi viestiä, että täällä olisi vähän lisää voitaisiin käydä keskustelua. Mä sanoin, että kiitoksia, että ehdottomasti tuu paikan päälle ja jaetaan näkemyksiä ja käydään keskustelua myös näin. Kiitos. Sitten vielä viimeistä vielä. Joo, eli Mäkisen Juha ja maitotilallinen tuosta Lievestuureelta ja maitohommia ja sitten vähän metsää on siinä meille. Ja se, että minkä takia minä olen tässä, niin en tiedä, mutta tuomassa nuorta näkökulmaa. Kyllä just, varmaan tätä tulee pois näkökulmaa. Siis totta kai mä oon koko ikäni asunut maalla ja meillä on tosiaan vanhemmilta peritty tilaa ja SPV tehtiin pari vuotta sitten ja kova haluan kehittää tilaa ja sillä tavalla, että miten tähän pisteeseen on päädytty, niin mulla on vähän kaivinkoneen urakointi tietyssä sivussa ja tosiaan sitten toisena poikana, kun on meidän perheessä, niin vanhempi veli tuumasi, että rahan saa jostain helpommalla ja minä olin tyhmä ja menin ja vetin SPV ja tässä ollaan 100 hehtaarin yksinäisyydessä. No ei se ihan sentään, mutta näillä kuvioilla suunnilleen. Kiitos. No niin, nyt kun ollaan tultu vähän totuukseen, eiköhän siirrytä suoraan asiaan ja lähdetään ensimmäiseen kysymykseen. Sehän kuuluu näin. Millainen on teidän visionne keskisuomalaisen maaseudun tulevaisuudesta seuraavan 10 vuoden aikana? Mitkä ovat ne avainelementit, jotka tekevät siitä elinvoimaisen ja houkuttelevan? Sulla on mikki käsissä, sieltä lähde. Joo, tämä on varmaan tosi hyvä kysymys. Tästä varmaan riittäisi kyllä juttua paljonkin. Kyllä mulla on semmoinen näkemys, että kyllähän se
monipuolisuus siellä maaseudulla, niin kuin minun näkökulmasta. Maidon tuotanto on niin kuin isossa roolissa meillä tietenkin, ja varmastikin sitten niin kuin kaikki muut tämmöiset yritysmuodot, mitä maataloudessa pystyy pitämään, niin kyllä ne on itselle totta kai, niin kun mä oon näkynyt siellä toisena yrityksen, niin ajattelen myös sitäkin kautta, mutta kyllä maa- ja metsätalouden tämmöinen vireillä pitäminen ja tämmöinen, niin on, meillä on ainakin ollut kovasti sitten tulevaisuuden suunnitelmia, mitä on tehty, niin ollut kovasti sitten se vihreän siirtymän ja tämmöisen kehityksen kanssa niin painettu, että saadaan jalostettua esimerkiksi niin kuin maatalouden, niin maatalouden maidon tuotannon ja sitten tämä viljan tuotannon ja sitten kun meillä on metsätaloutta, että me ollaan monipuolisia joka osa-alueella. Se on meillä pienellä tilalla tietysti vähän välttämätön paha, että näin me on tehty. Siitä mielestä. Joo, tässä on muuten hyvin, jos tulee hirveästi kiivasta sanottavaa, niin mutta sormet pystyy, niin mä otan tällaisesti koppia, jos ei ole mitään sanottavaa, niin mä sitten lausun. Joo. Mä katson asiaa yhteistyökumppanin kanssa. Kuntien tehtävänä on ennen kaikkea pyrkiä luomaan niitä edellytyksiä, toimia yhteistyössä, pyrkiä auttamaan, tukemaan ja olemaan toisaalta jossakin hetkissä myös niin poissa tieltä ja poissa jaloistakin, näinkin päivä asiaa sanoa, mutta vakavasti puhuttuna katsotaan missä maailmassa me eletään. Yhä enemmän on kysyntää maa- ja metsätalousosaamiselle, ylipäätään yhä enemmän on kysyntää miettii puhdasta ruokaa, puhdasta luontoa, niin mistä päin ja ruoantuotannon jatkuvuudesta Euroopasta, katsotaan konfliktien määrää, katsotaan ylipäätään sitä, että tiedän jo aika hyvinkin, että vaikkapa metsäteollisuuden toimijat katsoo yhä enemmän pohjoiseen suuntaan, missä ylipäätään kyetään toimimaan, missä jatkuvuus voidaan turvata. Niin kuin monella tapaa Euroopassakin, niin katseet tulee yhä enemmän sinne pohjoiseen suuntaan. Mietin sitä, että siinä on paljon semmoista edellytyksiä, ja itse näen, että suomalainen ruoantuotanto, suomalainen metsätalous, se pystyy vastaamaan tässä ajassa monella tapaa siihen tarpeeseen. Mutta ehkä sitten se tietty menestys, mä itse ajattelen niin, että pitää pystyä katsomaan infraa, pitää pystyä katsomaan palveluita. Ne on asioita, missä kunnat taas pystyy toimimaan edunvalvontana siellä, että kaikki muu arki pelaa siinä ympärillä. Ja katsotaan toista luvitusta. Ne asiat, mitä kunta pystyy tekemään omalta osaltaan, että turvaa ja auttaa viljelijää omassa arjessaan ja käydään sitä vuoropuhelua. Se me voidaan tehdä ja se me myös tehdään. Mä itse uskon, että tulevaisuudessa yhä enemmän pitää pystyä aluepolitiikassa tuomaan, voisiko sanoa näin, että maaseutumaiset pienet kunnat ja MTK-kaltaiset toimijat pitää tehdä yhä enemmän edunvalvontatyötä yhdessä. Se on mun mielestä ihan selvä asia. Katsotaan vaikkapa sitä, mikä meidän teidän kunto on. Katsotaan sitä, minkä tyyppisiä vaikka nämä tunnijunahankkeet Turun ja Helsingin suunnassa on. Minne euroja laitetaan, ja jos täältä ei omaa niin kuin kotiseutua pystytä puolustamaan, kukaan ei tee sitä meidän puolesta. Tässä nähdään se, että minne eurot mennään, laitetaan, se on nimenomaan edunvalvontaa, ja meidän pitää pystyä vahvistamaan ja yhtenäistämään meidän ääntä. Se kaikki niin kuin arjen toimivuus, se on yhteisen edunvalvonnan työtä. Jos ei pidä puolia, niin ei pidä kukaan muukaan. Kiitos, siitä vaan. Joo, 10 vuoden sisällä ei jotkut perusasiat muutu keskustelussa liikaa. Meillä on se tietty maapinta-ala, tietty ala on viljelykäytössä, tietty ala on metsätalouden käytössä, että ne tavallaan ne perusasiat pysyy paikallaan. Niitä me ei päästä siirtämään täältä mihinkään onneksi. Että se, että miten se sitten se maa-ala käytetään, niin kyllä mä uskon, että se merkitys, kun tätä uusiutuvaa luonnonvaraa, niin mitä pellosta maasta nousee ja metsistä, niin sitä hyödynnetään hyvin niin myös 10 vuoden päästä, ehkä eri tavoilla erilaisissa yrityksissä, eri kokoisissa kuin tänä päivänä. Mutta sieltä se perusta lähtee sille maaseudun elämälle totta kai, että se ihan se perustuotanto, se on se runko siellä, mitä siellä varmasti on 10 vuoden päästä. Veikkaan, että tämä rakennemuutos jatkuu edelleen, että ne on isompia ja harvempia toimijoita jatkossa, ketkä sitä on perustuotantoa, maitoa, lihaa, viljaa, tuotteita, mitä
kasvituotantoa ja muuta tuotantoa kehitellään siinä ajassa, niin tulee, mutta miten tämä on kehitys mennyt tähän asti, niin kyllä se koko ajan mennyt niin kuin teknisempää, pääomavaltaisempaa, koneistetumpaan suuntaan, että en tiedä, se ei välttämättä toivottava suunta, mutta niin se on vaan mennyt tässä, että ihan harmaat tekee isommissa yksiköissä pikkasen tehokkaammin aina. Mutta ehkä mä haluan, että semmoinen yhteistyö viljelijöiden ja yrittäjien kesken ylipäänsä lisääntyy, että siitä haetaan semmoisia keinoja siihen tuotantoon ja elämään, että ne verkot niin tiivistyy eri tekijöiden välillä. Että semmoinen varmasti lisääntyy. Ja itse asiassa siihen mekin, jos tämä julkista rahoitusta miettii, niin monella rahoitusinstrumentilla kannustetaankin siihen tälläkin ohjelmakaudella. Mutta uskon, että se on niin muutenkin semmoinen kehityssuunta siinä, että haetaan sillä lailla sitä mielekkäämpää tekotapaa ja tietysti myös kustannustehokkaampaa tapaa. No sitten mietin sitä, että mä veikkaan, että kansalaiset on kyllä 10 vuoden sisällä vielä ihan eri tavalla kiinnostuneita siitä, että sitten maaseudun ihmisille ja yrittäjille sillä menee. Että tämä aika on kyllä ollut semmoista, niin on niin hyvin kummallista tällä hetkellä, että tiedetään maailman poliittisen tilanteen takia. Ensin oli se korona, nyt sitten tuli tämä sota. Mä muistan 22 vuonna, kun tulin tammikuussa Elyyn, niin sitten siinä oli ihan sitten semmoinen sen ryhmän niin tavoite. Keskusteltiin, että mitä 22 vuonna tehdään siellä Elyssä, mitä tavoitellaan. Ja sitten siinä oli, että mikä on sellainen yllättävä asia, mitä voi tulla. Mä sanoin, että voi tulla sota, näyttää vähän siltä. Sitten siinä en ollut oikein itsekään siihen, kun sanoin, mutta sitten kun reilu kuukausi, vähän vajaa 2 kuukautta, kun oli se sota Euroopassa, kaikki niin mullistui. Niin. Niin se huomasi tuolla niin viraston sisälläkin, että niin siellä alettiin kysyä muista vastuualueilta ja muista yksiköistä, että miten siellä Keski-Suomen viljelijöillä oikein menee. Niin, saanko uusiutuvaa energiaa siihen. Tavallaan se virkamiestyö, mitä me siinä yksikössä tehdään, niin se saa ihan uudenlaisen merkityksen. Tietysti se työ, mitä te teette tuolla tiloilla, yrityksissä, niin tällaisiin perusasioihin piti palata. Ja mä luulen, että ei tämä niin aika sinänsä, kun puhutaan sitä ilmastonmuutoksesta kaikesta, niin vaikea semmoista stabiilia ihan 10 vuoden sisällä on ennustaa tähän, jos se on se perspektiivi tässä meillä, niin meidän suomalaiset on pakko entistä enemmän kiinnittää huomiota siihen, miten menee. Se on huomattu tuon kuohunnan tulee Euroopan viljelijöiden keskuudessa, mitä miltä osoitetaan sielläkin tavalla. On kyse siitä, että palataan keskustelua siihen, että pitäisi tuoda nyt perusasiat, miksi maataloutta harjoitetaan. Se on se ruoantuotanto ykkösasia kuitenkin, vaikka siinä on tässä matkan varrella tullut niin kuin monia tavoitteita siihen maatalouspolitiikkaan, mutta oli se kuohunta johtuu siitä, että siinä se perustyö ei ole tällä hetkellä kannattavaa oikein missään Euroopassa. Ja sitten on tullut tämä, vaikka byrokratian ottaa itsekin sitä edustan tässä, niin myös se, että se on tullut niin raskaaksi hallinnollisesti. Se on tullut se viesti tuolta Euroopan viljelijöitäkin. Toki muistan MTK-työaikaa, että Suomessa on puhuttu aika pitkään sitä, että kuinka hallinnollisesti raskasta. Osin se on meidän omaa valintaa täällä Suomessa, että on tehty niin raskas ja meillä on 200 eri tukimuotoa tai talokappi on se Suomessa, että se on niin vaikeasti hallittava kokonaisuus meille kaikille tässä systeemissä. Eli avainelementit olisi houkuttelevuuteen olisi. Niin pitäisi nykymään, mulla on niin kysymyksiä. Niin siis kyllä siis tämä Keski-Suomella loistava sijainti ensinnäkin ja erittäin niin näytti muuta, niin kuin tässäkin katsotaan keskellä Jyväskylää, niin uskon, että tuo kaikki edelleen uskon, että niin tuo monipaikkainen työ lisääntyy ja tuo meille ihmisiä Keski-Suomeen, jotka tätä tietotekniikkaa pystyy hyödyntämään tietoliikenneverkkoja. Että semmoinen elävyys ja sanotaan, että se maaseudun asujaimista on niin monipuolisuus tulee lisääntymään. Edelleen on noin toisin kysymyksen. No mä vedin sen johtopäätöksen tästä, että ilmeisesti avainelementti tähän houkuttelevuuteen olisi se, että ei pidetä itsestäänselvyytenä ja kevennetään byrokratiaa. No kyllä se on. Se on ihan hyvä tiivistys. Kiitos. Kiitos. Tässä kyllä aika lailla pajakso nyt tyhjennettiin jo, että oikeastaan kaikki mitä itsekin ajattelin, niin ehkä on tullut hyvinkin jo sanottua, mutta siis jos katsoo sieltä uutistyön näkökulmasta, niin se on just näin,
niin kuin tässä oli puhetta, että nyt on niin kuin oikeasti palattu perusasioiden äärelle tässä viimeistään nyt sitten Ukrainan Venäjän hyökkäyksen jälkeen. Ja ihmisillä on hirveä tiedon tarve, ja me huomataan se, että ihmisillä on tosi paljon, nyt huomataan niin kuin se, että mitkä on ne meidän omat vahvuudet, ja että loppujen lopuksi tosiaan, jos ei keskisuomalaisten puolta pidä kukaan muu kuin keskisuomalaiset, niin ei suomalaistenkaan puolta pidä kukaan muu kuin suomalaiset. Ja niin kuin, että tarvitaan, me huomataan Ylellä työssä, me tarvitaan luotettavaa tiedonvälitystä, faktojen tarkistusta, asioita, minkä ihmiset voi luottaa. Ja sitten me huomataan ihan esimerkiksi maatalousaiheista, että ne kiinnostaa ihmisiä paljon enemmän. Meillä on aika tarkkaa analytiikkaa, mitä me seurataan, niin ihmisiä oikeasti kiinnostaa se, että tosiaan mistä ruoka tulee, riittääkö sitä. Ja sitten myöskin huomattu se, että meidän omat energialähteet, mitkä on meidän omissa käsissä, niin on kuitenkin sitten ne, minkä voidaan luottaa, nojata, vaikka maailmassa myydäisi kuinka. Että ihan samaa ajattelen, että myös 10 vuoden päästä nämä ehkä vain korostuu tällaiset asiat. Ja sitten taas, jos Keski-Suomi on ihan erityisesti ajattelen just tämä, että me ollaan aika hyvin saavutettava maakunta, hyvällä sijainnilla, aika monipuolinen maakunta. Myös maatalouselinkeinot on täällä tosi monipuolisia. Ja niitä tukijalkoja eri tiloilla, niin kuin Juhallakin on monta, niin mä uskon, että varmaan teilläkin on monella. Ja tavallaan, että on tietysti isoja yksiköitä, mutta sitten on myös tiloja, mistä on esimerkiksi vaikkapa matkailukin yhtenä tukijalkana. Ja mun mielestä Keski-Suomessa esimerkiksi siihen on loistavat mahdollisuudet. Ja tosiaan, että me nähdään nyt, viimeksi Ylellä uutisoitiin muistaakseni eilen tai toissapäivänä, että japanilaiset tulee Suomeen. Suomi on japanilaisten silmissä puhdas, tilava, rauhallinen paikka. Tämä on niinku sellainen, mistä kerrotaan hyvää viestiä kotiin päin. Että me ei oikein varmaan vielä niinku ihan tiedetä ja huomatakaan, että mitkä kaikki on loppujen lopuksi ne Suomen ja Keski-Suomenkin valtit sitten siinä tulevaisuuden. Ja tietysti se perustyö, että maaseutu pysyy asuttuna, niin se, että ne peruspalvelut pysyy ja säilyy, se on tietysti se edellytys sille, että ihmiset asuu, voi omia ammattejaan harjoittaa, niin se on niinku se. Moni muu asia on sen varas, että viljelijöitä löytyy ja on esimerkiksi koneurakointia saatavilla ja ostettavissa palveluita, koska niille varmasti on kysyntää jatkossakin. Tähän vielä nopea kysymys. Sanoit, että maaseudun uutiset kiinnostaa ja maatalouden uutiset. Onko teillä analyytiikkaa siitä, minkälaiset maatalouden uutiset? Ne negatiiviset vai ne positiiviset? No ehkä noin tarkkaa analytiikkaa ei välttämättä sillä lailla, ja tavallaan ehkä me ei lajitella uutisia niin kuin negatiivisiksi tai positiivisiksi, koska sehän nyt on aina vähän mielipidekysymys, ja tietysti useimmiten uutisissa ei ole sinänsä niin kuin negatiivista tai positiivista kulmaa, vaan pyritään joku ilmiö tai asia kertomaan sinänsä niin kuin se on, ja sitten tietysti yleisö saattaa sen tulkita omasta tulokulmastansa sitten positiiviseksi tai negatiiviseksi. Mutta näin yleisesti niin ihan oikeasti tosiaan, että meillä on ihan hiljattainkin uutisoitiin esimerkiksi isosti tuo traktorimarssi Kuopiosta. Meidän toimitus teki sen valtakunnallisen verkkojutun ja se seurattiin lähetyksissä ihan aamu-tv:stä sitten illan lähetyksiin asti ja tuotettiin se sisältö. Ne kiinnosti kovasti siinä päivänä. Samaten tässä äsken puhuttiin siitä Ruokaviraston etävalvonnasta, droneista, niin siitä oli valtavan luettu juttu, ja mä luulen, että esimerkiksi kun sen jutun luki, niin varmaan niin kuin, ainakin ymmärrystä tuli viljelijöille, että kuinka hullulta se tuntuu, että aika tiukkasanainen viesti lähetetään niin kuin keskellä lumeton maassa, niin siinä oli esimerkiksi savonlinnalainen viljelijä kertomassa, että kun useinhan niin kun uutiset kiinnostaa myöskin sen kautta, että niissä on joku kokija, eli puhutaan keissistä, eli ihan aito oikea ihminen, joka kertoo, että mitä tämä mun tilalla esimerkiksi vaikuttaa ja miltä tämä tästä näkökulmasta tuntuu ja näyttää, mitä tämä vaatii, tällainenkin esimerkiksi byrokraattinen uudistus tai joku, niin kyllä ne aidot ihmiset ja aidot viljelijät, ylipäätään aidot, oli sitten minkä hyvä muissakin asioissa, minkä hyvänsä ammattikunnan edustaja tai tosiaan ihminen, jonka asiat vaikuttaa, niin ne saa sen suurenkin yleisön kiinnostumaan kyllä yleensä. Eli konkreettia kiinnostaa. Nyt siis kaikki tuntemukset vaan saa jakaa yleensä. Ääntä kuuluu, niin se on oikein hyvä. Joo, tuolla oli mielenkiintoista tulemaan vaan. No niin. Yksi asia jäi tuossa
Siis tämä on kyllä myös metsien maakunta, ja itse kun on Äänekoskelta, niin siinä tapahtuu tosi mielenkiintoisia asioita teollisuudessa. Sinne positiivisesti investointi uutisia putkahtelee. Ja mitä se sitten tuo, me ei nyt ehkä nähdäkään, mitä se puukuidun hyödyntämisessä tapahtuu, ja mitä se luo sitten muulle yritystoiminnalle sinne alle pienemmille yrityksille toimintamahdollisuuksia. Niin kyllä metsäpuolella voi olla paljon positiivista. Tämä kestävyyssiirtymäkin, niin kun, se on vauhdittanut kyllä sitä kehitystyötä siellä hyvin vahvasti, että se on merkittävä tekijä. Toivon täytyy sanoa, että sä oot hyvästä kunnosta, mun rakas vaimo on sieltä kotoisin ihan Starpalpekan naapurista, että semmoinen on se lykätty minuakin toivokasta. Kiitos hyvästä kunnosta, joo. Tervetuloa toivokkaan. Tässä melkein jo sivutettiinkin meidän seuraavaa kysymystä, joka on, että teknologia ja innovaatiot on kovasti muuttanut maataloutta ja maaseutua viime vuosikymmeninä. Niin minkälaisia mahdollisuuksia näette uuden teknologian ja innovaatioiden tuovan keskisuomalaisen maaseudun tulevaisuudessa? Siinä on Karla, Millä, Mikki Kärsinyt, joku saa aloittaa. Arjen asiantuntija aloittakoot ja voisi ehkä tuoda jotakin näkemyksiä kaveriksi. Mikä se kysymys oli? No kauheasti, kun tuo teknologia ja innovaatiot on tullut enemmän ja enemmän läsnä maaseudulle ja maataloudelle, niin minkälaisia innovaatioita ja teknologian luovia tulevaisuuden merkkejä olisi tulossa maaseudulle Keski-Suomeen? Niin kyllähän tässä varmaan Keski-Suomessa, niin kuin varmaan muuallakin Suomessa, niin totta kai niin tämä tiedonkeruu on varmasti ollut semmoinen merkittävä jo tässä vaiheessa, mitä saadaan irti. Vaikka meillä siellä maitopuolella, kun robotit tulee, niin siellä saadaan kaikenlaista dataa. Ja sitten tänne peltopuolelle totta kai sitten tämä niin sanottu lohkokirjanpito, että tehdyt toimet on digitaalisessa muodossa, niin varmastikin jossain määrin tulee varmaan ja helpottaa. Ja sitten automaattiohjaukset totta kai. Että se, että miten se meillä Keski-Suomessa vaikuttaa, niin ihan samalla lailla varmasti kuin muuallakin. Ja varmaan ehkä niin kuin alueellisesti meillä on, pellot on kuitenkin suht pieniä verrattuna vaikka esimerkiksi tuonne Pohjanmaalle päin, niin varmaan se ehkä korostuu sitten siinä, että saadaan mahdollisimman tarkka viljely ja tarkkaan niin kuin käytettyä lannoitteet ja siemenet hyödyksi niissä pienillä lohkoilla verrattuna esimerkiksi vaikka isoihin. Tällainen ainakin alustavasti tuli mieleen ja sitten tietysti totta kai sitten laskin on paras väline, niin varmaan just näitä sitä kulutusdataa sitten varmasti sitäkin kautta, että mitä käytetään ja mitä saadaan tulosta aikaa, niin se on varmasti meille semmoinen, että se on tulevaisuudessa, niin saadaan entistä tarkempia ja tehokkaampia tuloksia aikaa. Ja se on kunnan näkökulma tähän. No, kunnan näkökulmasta, vaikka meidän maaseutuasiamiehen kanssa käytiin keskustelua, niin hyvin samat asiat nousi esiin. Automatisaatio, robotiikka, tiedonsiirto, tiedonhallinta. Ja se asia, mikä voidaan hyödyntää, saada niin vaikkapa automatisaation kautta, niin se taas on kaikki aika pois taas semmoista asiasta, mikä vie hyvin paljon aikaa noin muuten. Ja se tarkoittaa sitä, että on aikaa kaikkea siihen, mikä on kaikkein merkityksellisintä ja relevanttia. Tämä on kustannustehokkuutta toisaalta pystyy käyttämään ajan siihen kaikkein tärkeimpään. Tämä on niin kuin itse sain tätä viestiä ja totta kai se, että menestyvät yrittäjät, menestyvät maastoyrittäjät tarkoittaa menestyvää kuntaa ja totta kai siinä sitten niin kuin sitä kautta yrittää ajatella asiaa. Joo, tässä on helppo yhtyä, että tuo tiedonhallinta, runsaasti kerätyn tiedon hyödyntäminen lisääntyy varmaan tosi paljon. Ja just esimerkiksi tuolla viljelytyössä niin entisestään tuotantopanosten käytön tarkkuuttahan se tuo. Ja ehkä sitä niin raskaan ihmistyön niin osuutta vähentää, että sitten koneet ovat entistä automaattisempia ja automaatiopohjatumpia ja sen tyyppistä tulee. Sitten työn luonne varmaan muuttuu. Ja siellä kotieläinyksiköissäkin niin se koneistusautomaatio lisääntyy. Niin se luonnetta. Mutta että miten se muuttaa sitten, niin en tiedä, ehkä sitten se myös tuo sitten sinne tuotantopuolelle, että pystytään helpommin erottelemaan semmoisia erityisiä esimerkiksi raaka-aineita, johonkin tiettyjä uusia täsmätuotteisiin, mitä se oikeastaan on hahmotakaan vielä, että on terveysvaikutteisia juttuja, että toisaalta sieltä on semmoista tullessaan sitten uutta
tuotantomenetelmää sitten, että mä oon hirveän huono visionääri, eli sanoin, että Ei musta mutta ei uskalla muuta. Joo, eikä mä sitäkään halua ennustaa. No ainoa ehkä semmoinen asia, mikä tuli vielä mieleen, että ehkä leikillä niin sanon tämän asian, mutta te varmaan kaikki tunnette ja tiedätte, kuinka paljon aikaa byrokratia vie. Se on kaikki pois taas siitä ajasta, mikä on niin kuin hyödyllistä ja tärkeää aikaa. Voisiko tämä tekoäly ja sen kautta tulevat niin ohjelmistot auttaa tässä byrokratiassa, että saisi niin siirrettyä taas sitä aikaa siihen kaikkein tärkeimpään. Voisiko tästä olla jotakin hyötyä, että jos erilaista byrokratiaviidakkoa ja tukihakemusta ja muuta, niin jostain pystyisi eri puolta niin automatisaation kautta ja tekoälyn kautta jotenkin helpottamaan. Että tämä on ehkä semmoinen, niin kuin, en tiedä, mutta tästä meidän maaseutuasiamiehen kanssa myös hieman keskusteltiin, että kuinka paljon se turha byrokratia ketuttaa ja se on taas pois kaikesta siitä tärkeästä työstä. Niin, mitä en sanoisi, jos laittaisi AI tekemään hoitosuunnitelmaa. Tietoinen tekoäly. Joo, se kyllä varmasti niin monessa kohtaa myös tässä meidän hallinnonalalla tekoäly tuossa. Siis tämä on vakava juttu, mutta kevennys kuitenkin, kun meille uudestaan kehittämishankkeita rahoitetaan tuolta, että se on yksi osa meidän työtä. Ja sitten me toivotaan tiiviitä selkeitä hankeideoita ja suunnitelmia. Ja sitten tuli sisään yksi hakemus tässä viime vuoden puolella ja sitä otettiin ja aika isokin rahallisesti oli se hakemus siinä. Ja mitähän tässä niin oikeasti tavoitellaan tässä hankkeessa. Ja sitten meidän valmisteleva asiantuntija, joka sitä tukipäätöstä valmisteli sitten, että hän ei kyllä ota tolkkoa ja kysyi muutakin. Mäkin luin ja on taikalla hirveästi oli tekstiä ja vaikea sitten kysyä tekoälyltä, mitä se tästä ottaisi irti. Ja vastaus olikin, että liian vaikeaa, ei saa vastata. Samaa mieltä. Ei se tekoäly kaikkea millä ratkaise. Sitten vielä Terhi. Joo, kiitos. Tästä tuli näitä käytännön siis sovelluksia ja sitä niin tosi hyvin, että mä en osaa nyt niin todellakaan visioida, että mitä kaikkea käytännön työssä oikeastaan voikaan teknologialla ja tekoälylläkin hyödyntää, mutta sitä mä niin ajattelen, että ehkä sen käyttö ja sen kehittäminen nimenomaan on sellainen myöskin vetovoiman tekijä, että kun tässä puhuttiin SPV:stä äsken ja niiden määristä maakunnissa, niin just se, että se työ on fyysisesti, tietysti sitä on koneellistuminen tehnyt vuosikymmenet ja maataloudestakin, mutta kuitenkin, että työ on fyysisesti helpompaa, ei ole niin raskasta ja sitten ehkä se sitovuuskin vähän helpottaa ja tämmöiset, niin mä luulen, että ne voi olla myöskin koko alalle sellainen, mikä tosiaan on vetovoimatekijä ja saa ehkä helpottaa ehkä toivottavasti niitä jatkamispäätöksiä, kun tavallaan työaikaa pystyy ehkä rajaamaan tarkemmin ja just byrokratia on helpompaa ja enemmän sitä teknologista apua. Nyt kun päästiin tähän aiheeseen, että nuoria lisää maatalouden alalle ja vanhoja sitten vähän pois tieltä, niin tähän väliin on pakko kertoa tädistä eräs tarina, kun hän kertoi sitten, täti on Pirkanmaalla maaseutusihteerinä ja hän oli sitten erään viljelijän kanssa ollut pelulaidalta katsomassa, että miten sitä pelloviljelyä jatketaan, niin viljelijä oli todennut, että kyllähän minä tätä vielä viljelen. Ja sen jälkeen oli taksikuski sitten lykätty toi pyörätuoli takaisin invataksiin. Ja tää siinä oli sitten kovaa maaseutuhenkeä tietysti ja kovasti vielä viljeltäisi. Täti oli sitten vaan katsonut sitä peltoa ja miettinyt, että onko se pelto tuon taimikon takana vai miksi se näin. No joo, näin se vaan tekee. Ja tämä seuraava kysymys on oikeastaan nimenomaan tästä nuorten tulemisesta alalle ja tämä on oikeastaan suoraan Juhalle tarkoitettu. Mitä ajatuksia sinulla on nuorten roolista ja mahdollisuuksista keskisuomalaisen maaseudun kehittämisessä? Se on välttämättömyys. Se on siis kaikki kunnia totta kai niin kuin vanhemmille, mitä tähän asti mitä kaikki viljelijät, jotka tekee, niin toivottavasti tekee sitä nuoria varten. Mutta se, että kyllähän me aloitettiin 22 esimerkiksi, niin kyllä valitettava tosiasia, että kyllähän se ei ollut millään tavalla normaali vuosi se 22, eikä ollut muuten 23kaan. Että meillä oli 2 aika haastavaa vuotta, mutta ei se, jos se tästä.
Että maa uskoo. Ja maa uskoo, joo. Mutta siis, että miten sä kerrot tuolle nuoremmalle sukupolvelle, ketkä nyt vaikka hakee siitä esimerkiksi maatalousalalle koulu, että lähtisi jatkamaan vaikka jotain tilaa. Ei sen maatalouden tarvii mennä niiden raamien mukaan, mitä se on aina mennyt. Totta kai sillä pitää olla sitä kehitystä ja nimenomaan, että millä se saataisiin nuorille se tulemaan se ajatus siitä, että jos siellä on ollut vaikka se 15 lehmää ja siellä on vanhemmat nylkyttänyt 40 vuotta, ja sitten selkä, kädet ja jalat on ihan tohjona ja siinä on... Niin, olisiko vähän ehkä jo sitten niin kuin kaikki koneet ja rakennukset vähän niin kuin ajettu loppuun, että onko se nyt sitten se nuoren juttu, niin ei se välttämättä ole, mutta sitten siellä voi olla vaikka jotain muuta, että jos tehdään vaikka jotain erikoiskasviviljelyä ja sitten voidaan vaikka tuottaa esimerkiksi vaikka jauhoja tai että niin kuin, tai jos jossain kohtaa ollaan, että on niin kuin kaikki ihan erikois vaikka maatilan matkailua tai muuta vastaavaa. Otetaan teknologiaa haltuun ja aletaan. Just näin, koska siis maatalous on täynnä vaihtoehto. No. Mutta se vaan, että jos ei näe sitä, että jos se jää niinku kapeaksi se kuva, niin silloinhan se on niinku haastavaa. Ja sitten se on haastavaa myös kertoa niille nuorille. Että jos et osaa kertoa tai ole niinku vakuuttava siinä, että kyllä tällä vielä mennään, niin... Näin on aina tehty. Näin on aina tehty ja tullaan tekemään. Niin mäkin sanoin, kun me aloitettiin, että joo, ei me mitään muuteta, että tällä mennään. Niin ehkä se meidän tehtävänä, varmaan iso tehtävä on myös antaa sitä tulevaisuuden näkymää ja tulevaisuuden uskoa, koska sitä totta kai tarvitaan. Mä itse ajattelen niin, että yhä useamman nuorelle varmaan sitten, niin kun jos miettii sukupolven vaihdoksia, niin se merkityksellisyys, ollaan ratkomassa huoltovarmuuskysymyksiä, ollaan tekemässä uutta energiaa, ollaan tekemässä ruokaa, ollaan tekemässä monialaista maatilayrittäjyyttä, niin siinä ollaan ratkomassa konkreettisesti niitä isoimpia tulevaisuuden niin kuin haasteita ja ongelmia, ja itse voi suoraan vaikuttaa niihin asioihin. Mä uskon, että siitä tulee se merkityksellisyys, ja taas sitten se, että kuntien tehtävä vaikkapa on luoda taas sitä tulevaisuuden uskoa. Jos me ei pystytä uskomaan siihen tulevaisuuteen, niin helposti syntyy, kun tuossa ruokapöydässä puhuttiinkin semmoista negatiivisuuden kierteestä. Jos kaikki sanoo, että ei ole tulevaisuutta, ei ole näkymiä, niin se rupeaa niin kuin taas toistamaan ihmisten mielissä. Meidän pitää yhä enemmän kääntää se asia sinne päin, että meillä on tosi paljon mahdollisuuksia ratkaista tulevaisuuden haasteita tässä ja nyt. Tässä ne konkreettiset asiat. Tästä varmaan syntyy se merkityksellisyys ja se, mitä mä itse näen, että yhä enemmän tämä energiakysymys, huoltovarmuus, ruoka, puhdas vesi on sellaisia asioita, mitä tulevaisuudessa katsotaan Pohjois-Eurooppaan yhä enemmän. Meillä on niitä edellytyksiä, meidän varmaan osaaminen, sitä tullaan arvostamaan yhä enemmän tulevaisuudessa. Meitä myös odotetaan ratkaisuja yhä enemmän. Se, mikä toimii taas Suomessa, Keski-Suomessa, niin sanotaan, että niitä ratkaisuja varmaan haetaan taas sitten niin kaikkialla Euroopassa ja maailmassa, niin ne voi olla niin ratkomassa konkreettisesti oman osaamisen kautta globaaleja kohtalon kysymyksiä. Ja se, jos jokin, on merkityksellistä. Meillä oli yleisöstä... Pakko heittää, kun pitää lähteä, mutta kyllä jos neuvotelta kerran jonkin verran maakuntaa ja Jyvästeltua, niin kyllä suurempi ongelma ei ole siis se, että nuoret haluaisi, vaan ongelma on siis se, että vanhemmat ei halua, että yleensä heidän, tai niin hirveitä ollut. Todella monia tapauksia käydään kovia keskusteluja, vaikka käyttänyt vanhempien kanssa ja puhunut, että ne voisi antaa, kun ne haluaa tulla tähän, mutta ne ei usko sitä, ne ei halua lähteä siitä pitkään. Kyllä nuoret haluaa usein. Tämä on tietysti vaikea ratkaisu enää tässä kohtaa, mutta kun mä opiskelin agrologiksi, niin meille opetettiin, että oikea hetki alkaa miettiä maatilasta luopumista on se, kun sä ostat sen. Niin, nämä kun olisi osannut ajatella sen, että joku päivä mä tästä luovun, niin jos silloin, niin olisi paljon helpompi tässä kohtaa sitten todeta, että kyllä se nuorikin osaa vielä jotakin ja antaa se sinne. Vaikeatahan se on, kun sä oot ikäs siinä tehnyt töitä ja sä oot siinä jo aika mestari, niin katsoo sitten tuommoista toivailua, mutta... Jatketaan, joo. Joo, jälleen hyviä puheenvuoroja tästäkin aiheesta ja tämä oli tosi herättävä viimeisin kommentti tuosta, niin just näin, että mun mielestä ihan itsekin tiedän, että siinä SPV-tilanteessa
siinä on monta ihmistä, on sisaruksia ja jatkajia ja luopuja ja monia sukupolvia ja on tunteet pelissä niin viimeisen päälle, niin se on aika herkkä paikka. Ja sitä varmaan on just näin, että sitä ei ehkä niin tarpeeksi ajoissa oikein voikaan aloittaa, että sitä pitää niin tähdätä sitä kohti jo pitkään ja henkisesti eri osapuolten siihen valmistautua. Ja ottaa niin kunnioittaa ja ottaa ihmisten tunteet huomioon. Ja sitten tosiaan, että jos ei se jatkaja löydykään ihan siitä omasta perheestä, niin mistä se voi sitten vähän laajentaa sitten myöskin sitä katsantokantaa ja olla siihenkin valmis, että vaikkapa jos jatkaja löytyykin ihan ulkopuolelta, niin niitä ratkaisuja miettiä kanssa, koska itsekin näin että varmasti niitä jatkaja halukkaita myöskin löytyy sitten ihan totta, koska tosiaan mahdollisuuksia on niin paljon, vaikka ne onkin tietysti taloudellisesti aina isoja asioita sitten erityisesti sille jatkajalle. Mutta että toi asenne myöskin on ihan valtavan tärkeä, mikä tuossa tuli esille, että ihan nyt vaan henkilökohtaisesti sanoa, että on itse kasvanut semmoisessa ilmapiirissä, että aina on niin arvostettu sitä omaa työtä. Isä ja äiti on ollut sitä mieltä, että tämä on tosi hieno ammatti, tähän kannattaa kenenkä hyvänsä ryhtyä, tähän kannattaa jonkun mielellään lapsista jäädä tai että ylipäätään alalle ja maatalous on nähty sellaisena. Että siitä on puhuttu myös positiivisen ihan kotonakin, eikä niin, että tämä on kauheita raarantaa ja tästä ei niin kuin minkään ikinä pääse ja tämä on niin kuin liian ja näin. Se ammattiylpeys. Niin, todellakin siitä täytyy ihan omille vanhemmille niin kyllä sanoa kiitokset, että sellainen puhetapa meillä on ollut ja siihen on niin kuin kannustettu, että tavallaan kuka hyvänsä meistä sisaruksista olisi varmasti ollut tervetullut ja voinut jatkaa. Ja tietysti, että sitä tilaakin on sitten vähän kehitetty sitä mukaan, että tähän ihan oikeasti tästä joku jatkossakin saisi elon, vaikka siinäkin on tietysti niin kuin Ville tilallakin paljon ihan vanhempienkin aikana kehitetty toimintaa tietysti, että tuli EU-jäsenyydet ja muut ja piti vähän tuotantosuuntaan muuttaa ja tällaista, että varmaan siinäkin kohtaa he on ehkä miettinyt, että tässä olisi sitten jatkajallekin. Niin mä jotenkin ehkä siihen tiivistäisin, että tässä on niin paljon tällaisia tunneasioita pelissä myöskin silloin, kun niitä jatkaja-asioita mietitään. Kiitos. Joo, vaikka olenkin ehkä ollut 100 vuotta siellä MTK:ssa töissä, niin ennen tätä virkamiesuraan oli hetken aikaa semmoisessa eurooppalaisessa tutkimuksessa mukana tulevaisuuden tutkimuskeskuksessa. Siinä oli 10 EU-maata mukana siinä tutkimuksessa. Juurikin näitä ongelmia siinä yritettiin ratkaa Euroopan tasolla, että mistä löytyy niille sinne maalle haluaville nuorille, sinne yrittämään haluaville nuorille niitä paikkoja yrittää, että se tavallaan se vähän käyttämättömäksi jääneet resurssit, maatilat, joille ei löytynyt jatkaa, niin mistä ne nuoret pääsee sille kiinni. Et se on muuallakin ongelma, mutta se vaan jotenkin ei se siirry, tulee markkinoille se, että ne tahtoo siirtyä perheen sisällä, se omaisuuserä, ja jos ei se siirry, niin sitten se jää semmoiseen passiivisen kuolleeseen tilaan se maatila. Tämä on hyvin yleinen ongelma, ja sitten se on yksi varmaan se asenteellinen kysymys, että haettaisiin rohkeasti, mistä säkin puhuit tuossa, niin annettaisiin mahdollisuuksia. Toki siinä tahtoo olla, että jos perheen ulkopuolelle myydään, sitten se hintapyyntö on kovempi, ja se tyssää monella laskee kannattavuutta ja muuta. Siinä on paljon kysymyksiä, mutta se on tämmöinen hyvin yleinen ongelma muuallakin kuin Suomessa. Mutta selvästi alalle haluavia olisi, en tiedä onko kaikilla realistisia ne unelmat, mitä se työ on ja mikä sillä pärjää, mutta kiinnostusta siihen on. Että jos ihan tässä tänä keväänä, kun haettiin, esimerkiksi tulee harjoittelija tuon meidänkin yksikköön, niin 52 hakemusta tuli siihen yhteen paikkaan. Siinä oli sekä biologia puolen opiskelijoita, mutta ne suurin osa niin maatalousalan opiskelijoita. Huomasin vaan siitä hakijan joukosta, että aika yllättävän paljon oli alanvaihtajia. Että joku siinä luonnonvara-alassa on, mikä kiinnostaa, että niin kun on ollut muualla alalla töissä, sitten lähdetty tuonne biotalousinstituuttiin opiskelijan tarva-alaan, tultu sille alalle. Joku siinä kiinnostaa, on hyvin nuorehkoja ihmisiä vielä, on kokeillut jotain muuta alaa, sitten on nähnyt että kaikkia en pystynyt haastattelemaan sitä 52 hakijaa, että olisi voinut kysyä, että mikä teet toisin sinne alalle opiskelemaan, mutta kyllä se jotain vetoa on. Ja sitten vielä palaan siihen tutkimustyöpätkään, mikä mulla oli. Siinä kartoitettiin myös nuorten unelmia 18-30-vuotiaiden
unelmia asumisesta, tulevaisuuden elinkeinosta, elämäntavasta. Niin 10 EU-maassa kysyttiin tätä. Ja se oli hämmästyttävän samankaltainen, kun mä sitten niitä koodasin niitä tuloksia Exceliin sitten niistä vastauksista, niin hyvin moni haluaisi kaupungissa asuva nuori niin muuttaa maaseutumaisempaan elämänmuotoon, elämäntapaan, ympäristöön. Okei, ehkä se suostunut olisi kaupungin läheinen maaseutu, vähän semmoinen, missä mä itsekin asun. Toivakka. Kyllä, esimerkiksi Toivakka on just tyyppi-esimerkki semmoisesta paikasta, mihin sen ikäluokan nuoret haaveilisi olevassa 15, eli silloin noin 40-vuotiaana. Että unelmat oli just sen, se oli ihan oikeasti sen tyyppinen paikka kuin Toivakka, niin olisi semmoinen lähellä isompaa kaupunkia ja missä olisi työtä. Ja sitten toki monilla oli myös ihan sama talouskin se unelmana. Niin maaseutu vetää. Kyllä se ainakin unelmissa oli, se oli hyvin samankaltaisia ne unelmat siitä tulevasta elämästä, elämäntavasta, asuinympäristöstä ympäri Eurooppaa. Se oli jännä havaita siinä, kun niitä kohdassa sadoittain niitä vastauksia. Mielenkiintoista. Mä olin kanssa tehnyt SPV 2018, ostin tilan isäntä ja meidän SPVstä ehkä kaikista parhaiten kertoo se tilanne. Mulla oli 20 lehmää parrassa ja vuoden niitä pidin suunnitelman mukaan ja se oli tosi lämmin kesäpäivä. Oltiin isän kanssa 200 lypsyllä ja mä olin toisen lehmän välissä ja isä oli siinä toisen lehmän välissä. Isä nousi sieltä lehmän välistä ja se nojasi siihen lehmään. Se oli mahtokohan hänen isänsä pitää häntä tyhmänä. Mä nousin sieltä lehmän välistä ja oli silleen, no pidätkö sä mua tyhmänä? Ja se oli silleen, niin. Ja menin takaisin sinne. Että se kertoo kaiken. Ja nyt mä haluan sitten, että jokainen tuntee pistun sydämessään, jolla on maatila. Ja joka ei ole vielä harkinnut siitä, että mitenkä minä tästä joskus 5, 10, 40 vuoden päästä luovun. Sitä täytyy osata pohtia tässä kohtaa. Ja jos olet ylittänyt 50, etkä vielä tiedä, miten sitä luovut, niin vaikka pitäisit sitä jatkoja tyhmänä, niin tee se päätös. Niin voit sitten tehdä sen 5 tai 10 vuoden päästä. No, nyt sitten kun he kaikki päättävät tilastonsa luopua ja muuttaa Toivakkaan, niin miten me saadaan niitä nuoria maaseudulle? Aloitetaan vaikka tästä päästä tällä kertaa. Miten saadaan nuoria maaseudun yrittäjiksi? Mun mielestä ensinnäkin korona-aika jotenkin paljasti tai toiveet jonkin ihan toiseen todellisuuteen, että ylipäätään se, että kuinka paljon eri aloja ja ammatteja pystyy ja töitä pystyy tekemään ylipäätänsä hajautetusti ja verkon yli, niin sehän nyt on ihan mieletön mahdollisuus. Ei me varmaan tällaisessa tilanteessa ole koskaan ennen koko Suomessakin ja maailmassakin oltu. Ja se pitää ehdottomasti hyödyntää. Että mun mielestä sehän avaa mahdollisuuksia tosi paljon, että olisi sitten maatalous tai joku muu ala, niin tosiaan, että sen elämänsä voi vapaammin rakentaa esimerkiksi Keski-Suomi, ja Keski-Suomi, niin kuin sanoinkin tuossa, että erittäin hyvin saavutettava maakunta, ja kaikin puolin täällä on iso maakuntakeskus, missä on tosi hyvät mahdollisuudet vaikka mihinkä täällä on aloja ja korkeasti koulutetuille työpaikkoja runsaasti, ja mikä on ihan oikeastikin Jyväskylän maakuntakeskuksena mun mielestä silleen poikkeuksellinen, että se kokoinen maakuntakeskus, että täällä on tosi paljon sitä valinnanvaraa, läheskään kaikissa maakunnissa ei niin ole. Että ja tosiaan on sitä vireää kaupunkiläheistä maaseutua ja sitten on monenlaista. Että mä uskon siihen, että ylipäätään tämä työelämämurros on se, mikä sitten osaltaan vaikuttaa siihen, että nuoret pystyy, jos on vaikka lähtenyt opiskelemaan muualle päin, niin palaamaan kotimaakuntaan tai sitten ihan kokonaan muuttaa. Ja sitten se ehkä sen verran, anteeksi, Toukolla on siellä jo sormi pystyssä, mutta sanon ehkä sen verran, että niinku se elämänlaatu, mitä ylipäätään maakunnissa saa. Just jotakin somekeskustelua seurasin, missä lapsiperheet mietti taloudellista tilannetta ja palkkaa ja mihinkä se riittää. Ja mitkä kaikki kulut on nyt kasvanut, korot, asumiskulut, autot, liikkuminen. Niin siitä vaan piirtyi sellainen kuva, että esimerkiksi pääkaupunkiseudulla monella lapsiperheellä on tosi tiukkaa. Ja se, että minkä se raha riittää, mitä sillä oikeastaan saa, niin se ei ehkä ole ihan hirveän sitä, mistä tosiaan ihmiset unelmoi. Että
ei tarvitse välttämättä lähteä hirveän kauaskaan ja tämän Keski-Suomen tyyppisissä maakunnissa sitten sillä samalla palkalla niin saa jo aivan erilaista elämänlaatua, ehkä jonkun rantatontin tai omakotitalon ainakin, tai mitä se sitten onkaan, mitä haluaakaan. Että ehkä sitä meidän pitäisi kaikkien niin kuin nostaa entistä enemmän esille, että Suomessa on monenlaisia todellisuuksia ja ihmisten kannattaa rohkeasti tavoitella omia unelmiansa. Mä näen hyvin vahvasti ja uskon siihen, että maaseutukunnissa on mahdollisuus muutamaan semmoiseen asiaan, mitkä kiteyttäisin näin, että elämänlaatua ylös ja elämän kustannuksia alas. Se on mahdollista, kun verrataan siihen pieneen koppiin, mikä vaikka pääkaupunkiseudulla on, mitä siellä samaa rahalla pystyy tekemään, jos on työtä, jos on niin kuin elämän edellytyksiä, mitä pystyy saamaan vastaavaa rahalla. Enemmänkin se elämänlaatu, mitä se on täällä näin. Ja kun otetaan huomioon vaikkapa pienempiä maaseutukuntia, niin katsotaan niitä ryhmäkokoja koulutussa. Katsotaan sitä niin kulkuetäisyyksiä eri paikkoihin. Ylipäätään mahdollisuus ja turvalliseen, yhteisölliseen niin kuin elämään, se on ihan erilaista täällä näin ja maaseutukunnissa, kun mennään tuonne niin Ruuhka-Suomeen. Että nämä on semmoisia selkeitä asioita, mutta edellytysten pitää olla kunnossa. Kun mä sanoin, että se liikkumisen edellytykset, niin mä katson nimenomaan infraa. Tässä ne isot valinnat, miten meidän tieverkko on hoidettu, minne sitä euroja pistetään. Tämän takia mä puhuin annan esimerkkinä vaikka sen, että se on iso poliittinen, aluepoliittinen valinta, vaikka tämä tunnin junahanke. Samaan aikaan meidän rataverkko ja meidän tieverkko on rapakunnossa, niin samaan aikaan tehdään valintoja noin merkittävistä eurosiirtymistä, joilla on hyvin pieni kuitenkin valtakunnallinen merkittävyys. Samaan aikaan tämä tietoliikenneyhteydet. Aivan keskeistä, se mahdollistaa monipaikkaisuuden, vuoroasumisen ja erilaisen niin kuin, työn. Ja jotenkin sitten kolmantena asiana tämä palveluverkko. Me tehdään varmaan tänään tai huomenna tulee varmaan ulos myös Keski-Suomen kunnanjohtajan yhteinen lausunto hyvinvointialueelle. Ja kyllä se ehkä se iso niin viesti on siinä se, että kaikki ymmärtää, että joitakin erityisemmin tarvittavia palveluita varmaan pitääkin pystyä keskittämään, mutta vastapainoisesti lähipalveluita pitää pystyä vahvistamaan. Se, että peruspalvelut toimii, infra on kunnossa, tietoliikenneyhteydet on kunnossa, ja sitten nämä muut pienen kuntien niin kuin edellytykset varmasti houkuttaa yhä useampia nuoria myös maaseutumaiseen asumiseen. Nuoria maalle, mä ajattelin, että Touko alkaa sinne mainostaa, että ilmaisia tontteja. Mikä sut saa pysymään maatalousyrittäjänä? Niin, kyllä se varmaan on se vapaus, että voi valita, milloin saa tehdä 14 tuntia päivässä. Mutta se, että minkä takia maalla, niin Marttilan Juha, joku on varmaan onko kuullut. Joo. Tero ainakin nosti siellä käynnistyä, että on kuullut. Niin sanoi jossain Puuta Heinää podcastissa muistaakseni, että me ollaan huonosti markkinoitu meidän hiljaisuus. Esimerkiksi tässä puhuttiin siitä Japanista, niin mun mielestä se oli tosi hienosti sanottu ja jäi mieleen sen, että se otti se esille, koska se rauhallisuus siis siellä maalla, se, että se huomaa heti, että kun tulee tänne kaupunkiin tänne näin, sitten on tosi hektistä se elämä, paljon käy Kaivinkoneen hommissa käyn täällä tai siis on työmaalla. Niin siis se on ihan erilaista se elämäntyyli. Että varmaan se rauhallisuus ainakin itse tykkäisin siitä. Totta kai se maalaisromanttinen idylli siellä maaseudulla, niin on se monestikin se on paljon hienompi siinä elokuvassa kuin mitä se todellisuudessa on, mutta ainahan siihen voi pyrkiä. Ja kyllä mä uskon, että varmasti tämmöiset minun ikäiset ja vähän nuoremmat, ketkä perhettäkin perustaa, niin haluaa varmasti semmoisen rauhallisen ja turvallisen ja yhteisöllisen ympäristön, mistä Toukokin tässä just äsken sanoi, että oli puhetta siitä, että esimerkiksi vaikka siellä Toivakassa, niin kun se on pieni ja sitten taas tosi lähellä kuitenkin Jyväskylää, jos on töissä Jyväskylässä, niin sitten pääsee taas sinne niin sanotusti omaan rauhaan. Mun mielestä se on ainakin semmoinen tärkeä asia, että pieni testa ja toivottavasti joku muukin. Viimeiset selvästi. Joo, paljon sellaista mielikuva-asiaakin. Meillä
Suomessa varmaan ollut ongelma, että sitä on lähestytty monien ongelmien kautta sitä maaseutu-uutisoinnissa ja kaikissa mielikuvat. Että nyt sitten se ihan hiljattain oli Hesarissa ja Ylekin uutisoi siitä, niin oli juttua, myönteinen juttu maaseudun nuorista nimenomaan, että kaikki, tai läheskään kaikki, ei jäi sinne sen takia, että niillä ei olisi vaihtoehtoa, että ne on niin reppanoita, että ne ei pääse muualle. Se jutun juuri olikin se, että ne nimenomaan halusi. Oli se tietoisen valinnasta, se oli mun pohjoisen nuorista muistaakseni, niin tietoisen valinnan että he haluaa sitä elämänmuotoa, sitä elämäntapaa, ja heillä on tiettyä osaamista elättää itsensä siellä maaseudulla. Niin se oli niin kuin, kyllä Hesarikin ihan näyttävästi, että se ei ole ehkä sellaisen tyyppisen maaseutumediana tunnettu. Ehkä. Niin oli kuitenkin niin näyttävästi, ja muista kyllä Ylekin pääsi siitä uutisoida, niin mutta se oli myönteinen merkki. Tuollakin tavalla tuo niin esiin, että he oikeasti on fiksuja ja tietoisesti valita sitten se nuoria ihmisiä, haluaa olla siellä. Ja kokee sen elämän mielekkääksi ja tarkoitukselliseksi siellä. Ja otetaan pois sitä stigmaa, että jos sä et pikkupitäjää, niin se on teidän kamarista. Niin. Tässäkin korostuu vahvasti tuo yhteisöllisyys, että Kivenpäähän siinä maaseudullakin on ollut, kun on yhteisöllisyyttä. Ja tuossa kuulin ruokatalon aikana pienen pöytäkeskustelun, missä todettiin, että tätä maataloutta jaksaa, kun on vertaistukea. Että on niitä vertaisia, johon ottaa turvaa. Ja Äänekosken puheenjohtajalla on varmaan aika rankkaa, kun se joutuu teitä kaikkea hoitamaan, mutta taitaa olla vertainen. No mutta sitten tähän yhteisöllisyyteen, kun päästiin, niin miten näette yhteisöllisyyden ja verkostoitumisen merkityksen maaseudun tulevaisuudessa? Onko maaseutuyhteisöjen tiivistyminen ja yhteistyön lisääntyminen avain menestykseen? Se on tullut heti suoraan. Lähdetään vastaus tästä päästä. Joo, mun mielestä tässä puhuttiin elinkeinoista just siitä ihan niin kuin tulon hankkimisessakin se verkostomainen liiketoiminta on varmasti tosi monella alalla ja maataloudessa erityisesti se, että kaikilla ei tarvitse olla esimerkiksi kaikkialla, vaan on sellaisia yhteisiä alihankintaketjuja ja pystytään vaikka isompiin hankintarenkaisiin ja hankintoihin tarjoamaan, kun on niin kuin useamman yrittäjän panostus yhdessä. Ja totta kai se on ihan niin kuin lähtökohta mun mielestä aika monessakin varmaan työssä kuin työssä, että on sellainen kaveri vieressä, joka tasan tarkkaan tietää, mitä tämä on ja jollekka ole välillä purkaa. Ja sitä meidän varmaan suomalaisten pitää kaikkien opetella entistä enemmän, että myös vaikka välillä niitä vaikeitakin asioita just täällä hyvin sanottiin, että välillä kysytään toiselta, että mitä sulle kuuluu. Että just se, että verkostot entistä enemmän, että vaikka sitä niin kuin maantieteellistä välimatkaa saattaa ollakin, mutta nykyisin just sekään ei ole enää este, vaan nimenomaan otetaan siihenkin teknologia-avuksi ja se, että editään ne samanhenkiset ja omat verkostot ja sellaiset vertaistuet sitten vaikka vähän laajemmalta alueelta. Joo, samalla voisi sanoa Touko, että onhan se yksi avainen. Ja se sinunkin kaltainen ihminen, joka on sähköisen verkon olet hyödyntänyt siinä. Luulen, että sinullakin on kaveripiiriä ja vertaistukea tullut sitä kautta. Niin sitä tekee moni muukin. Ja niin sitten taas olisi ihan fyysisesti läheisyys. Että ei ole pelkästään sähköisen verkon yli. Muista esimerkiksi tuossa Saarijärven suunnalla on loistava esimerkki se viljelijäyhteisö. Iso yhteistyörengas, mikä on lähtenyt niin yhteishankinnosta aikanaan liikkeelle. Niillä voi muistaa tarkemmin kuin teet, mutta varmaan on 200 viljelijää siinä verkossa tällä hetkellä. Siinä on se hankintojen lisäksi, niin se on tiivistynyt kaikin puolin. Monen viljelijän suusta siellä on kuullut, että he siellä on kuuluisuuden väliselle kännykkeen, puhutaan pitkiä puheluja traktorialaisissa. Ne on tosi hyviä kavereita keskenään isossa verkostossa ja jakavat niitä iloja ja suruja. Hauppaat pelyä varmaan välillä siinä ajassa, mikä sekin on terapeuttista varmaan, mutta hyvä esimerkki siitä, että mitä niin voimaa se tuo sille yhteisölle. Se, että ne on ihan ammatillisen asiantakijan lähtenyt kokoamaan sitä renkiä, mutta semmoiset karskit äijätkin, niin tuo pehmeältä puolta esiin, että siinä niin pystyy purkaa monenlaista sen luottamuksella sen oman rinkinsä, että ne niin luottaa ne kaverit ja ihmiset toisiinsa siellä. Ne on ehdoton vahvuus. Touko.
Mä lisään tähän vielä sen, mistä sanoin tuossa aikaisemmin, että se yhteinen edunvalvonta vielä. Tämän seudun ihmisten, tämän seudun toimijoiden pitää tulevaisuudessa sen merkityksellisyyden lisäksi vielä tulla enemmän yhteen. Nimenomaan se, että kilpailu samoista niukoista resursseista tiukkenee, jyvät erotetaan akanoista tulevaisuudessa yhä enemmän. Ja mä itse näen sen, että kun toimitaan yhdessä, tunnetaan toisemme, siinä syntyy myös merkityksellisyys, mutta myös tuloksellisuus. Yhdessä se megafoni on isompi, yhteistä ääntä kuullaan huomattavasti enemmän ja yhdessä pystyy vaikuttamaan jokaisen yksityisen tavoitteen kannalta vielä paljon paremmin. Et se on myös semmoinen aivan ilmiselvä asia, mitä tarvitaan myös ja huomattavasti enemmän tulevaisuudessa. Joo. Käytätkö sä yhteistyötä? Joo. Mä oon alat on valinnut silleen hyvin, että mä oon pohjalla maanrakennuksissa ja maantelun. Se on oikeastaan se on semmoinen asia, että ilman verkostoa mä en olisi mitään. Mun työntekijät, kaikki yhteistyökumppanit, kaikki ostoverkostot, kaikki. Jos mä tarvitsen jotain, niin mulla on aina puhelinnumero, kelle soittaa. Jos mä menen naapurikunnan alueelle, niin sitten jos mä haluan rakentaa navetan, niin mä voin soittaa toukolle. Mulla on aina joku yhteistyö. Eihän siis semmoista, eihän koskaan kukaan pärjää yksin. Siis se on niinku justi, tässä tuli puheeksi, että se puhelin on siinä pelkkareiden välissä, niin tosiaan. Onko se? On se joo. Kyllä Puhelinkorva on painautunut. On joo, sit kun loppuu akku, niin se puhelin menee siellä, niin joo, kyllä. Ja sit kun justi 2 aikaa yöllä, niin kukaan muu siellä on siellä siellä puhelimen toisessa päässä, muuta kuin se pellolla oleva toinen viljelijä. Että tavallaan sitten sekin, että ne yöt ei nyt ehkä tunnu niin pitkälti, jos joskus joutuu tekemään yötöitä. Mutta sitten taas on sitten se vertaistuki. Itketään siellä yhdessä, kun ei valmiiksi työtä. Mielipide on aika selkeä, eli yhteistyö on avain menestykseen. Ja mä opiskelin siinä agrologiksi, niin koko koulusta mun mielestä kaikista paras anti oli se, kun tutustui ja verkostoitu alan ihmisiin. Ja kun mä lähdin tekemään yhteistöitä somevaikuttajana, niin ensimmäisen vuoden aikana mulle ei soittanut kukaan muu muuta kuin ihmiset, joita mä olin tavannut agrologikoulussa. Voin kertoa, että kyllä hävetti, kun joku soitti, että muistatko kun Mustialasta tavattiin. En pystynyt yhtään. Toivon vaan, ettei ne ole kauheasti kettus. Mutta kaikesta on selvitty ja ne on ollut näitä aika lämpimiä ja hyviä yhteistyötä, kun ollaan sitten tavallaan sinun kautta tehty, vaikka sitä aina muistettu. No mutta mennään tästä pienestä kyläyhteisöstä vähän globaalimman aiheen kautta takaisin. Eli kestävä kehitys on globaali haaste, mutta sen ratkaisut on usein paikallisia. Miten keskisuomalainen maaseutu voi olla edelläkävijä kestävässä kehityksessä ja ympäristön suojelussa? Aletaan sitä Pertti ensin vastaan. Kyllä näistä ihmisistä lähtee, ketkä sillä toimii, että ne että lähtökohtaisestihan se se ajatus on semmoinen kestävä maaseudun yrittäjyys. Elämä ja työ on siinä omassa pihapiirissä ja sen lähiympäristössä. Ja sitten toisaalta kyllähän tämä maatalouspolitiikkakin, jos miettii sieltä maaseudun kehittämistä, on tosi rankasta haluaa boostata rahoituksella niitä kestävän kehityksen tavoitteita. Siinä on nyt rahaa. Voin sanoa, että meidänkin Elyllä on tänä vuonna hyvin rahaa tarjota sen tyyppisiin hankkeisiin ja yritysten investointeihin. Se tulee tuommoisen kannusteiden kautta ja varmaan yleisön paineen kautta myös. Miten just keskisuomalainen, niin onko meillä semmoisia erityisiä, no ehkä tuo metsäpuukuidun hyödyntämisen, niin se on yksi esimerkki siitä. Sitten tämä veteen liittyvä liiketoiminta tai sitten sen vesisuojeluun liittyvä asia, niin se on varmaan yksi sellainen elementti, mihin Keski-Suomi on muuten mukana tämmöisessä Järvi-Suomen maaseudun ympäristö- ja ilmasto-ohjelman toteuttamisessa. Siinä on 5 elyaluetta, 6 maakuntaa sitten mukana, niin just on siihen niin tavoitteita ja toimenpiteitä mietitty muutama vuosi sitten ja saatiin siihen nyt lisää rahapotteekin valtakunnallisesta potista tälle mitä Keski-Suomen alueelle.
sen verran mun mielestä parhaillaan on sellainen teemahaku meneilläänkin meillä juuri, että tämmöisiin tämän teeman hankkeisiin myönnetään rahaa. Niin vesiin liittyen, että se on juuri käynnissä. Että kyllä niin tämä luonnon ympäristö on sellainen yksi, mitä kannustaa erityisesti nousemaan tässä kestävän kehityksen puolessa. Ja siinä on lähdetty toki niin edustaa se kokonaisuus, että elinkeinoelämisen mahdollisuus. Kysymys niin tiukasta suojelusta ja kaiken toiminnan estämisestä siinä ohjelmassa tietenkään, vaan kestävyyteen kuuluu ne muutkin elementit kuin ympäristö. Kiitoksia. Sosiaalinen ja taloudellinen. Mitä niitä nyt on pitkälle? Lähestytään sitä asiaa sitä kannattavuuden näkökulmasta ja sitten tässä ajassa korostuu tuo huoltovarmuus, resurssiviisaus, monet niistä ratkaisuista, jotka lisää sitä huoltovarmuutta, omaa varaisuutta, vaikkapa energian suhteen, vaikkapa nyt meillä on hyvä esimerkki, Japsen Laurin tilavääntönimen tila- ja biokaasulaitos, se tarkoittaa ihan konkreettisesti sitä, että miten pystyy vaikkapa nyt sitten lannoitteissa tai energiassa hyötymään ihan suoraan siitä huoltovarmuudesta, jos on pitkä historia siitä, että on hyvin hoidettu asioita, kustannustehokkaasti hoidettu asioita, on kyvykkyyttä investoida, on kyvykkyyttä menestyä myös tulevaisuudessa. Ja siinä niin kuin näkyy nimenomaan se konkretia, jota me itse katsoisin energia, omavaraisuuden ja huoltovarmuuden ja resurssiviisauden kautta. Se on myös sitten ympäristön etu. Kiitos. Joo, kun kysyttiin, että nimenomaan miten Keski-Suomessa, niin kyllä mullekin tuli Äänekosken tietysti tosi isot investoinnit mieleen, mutta ihan yhtä lailla, että täällä on niin kuin paljon sellaista pienempääkin innovaatiota. Ja se, että tosiaan ne kustannuskannattavuuskysymyksiä, ja sitten ehkä sitä vielä miettiä, että miten me pystyttäisiin niin kuin vielä enemmän kertomaan niistä tässä maakunnassa ja tuomaan sitä esille ja oikeasti sitten saadaan myöskin vaikka sellaisista tuotteista, joita ihan isolle niin kuluttajamarkkinoille viemään, että niin kuin perustelemaan se hinta ja saamaan kuluttajat maksamaan sitten se arvo, mikä niistä on syytä maksaa. Niin ehkä siinä vielä niin kuin yleisesti tietysti aina puhutaan tästä, että suomalaisten maailmanmarkkinoillakin pitää osata markkinoida paremmin tai tuoda sitä esille, että miten kestävästi jo monia asioita tehdään ja mitkä ne uudet innovaatiot on. Ja niin kuin kertomaan se avoimesti se maataloudestakin, että miten vastuullisesti meillä oikeasti asioita tehdään ja mihin kaikkeen on jo panostettu. Sitä ei varmaan niin kuin voi koskaan sitä tavallaan avata ja kertoa liikaa, että se tulisi suurin yleisönkin tietoisuuteen. Siinä on tietysti mediallakin sitten paikkansa. Kyllä, näin on. Mäkin itse teen videon, missä puhuin hiilisidonnasta ja luonnonsuojelusta, niin yllätyin, kuinka pienet asiat pitää semmoisena perustoimenpiteenä. Esimerkiksi jo se, että sä huolehdit salaojista, on siis luonnonsuojelua, koska sillähän suojellaan vesistöjä siinä samalla. Ja kasvukunta paranee ja sato lisääntyy ja hiilisito kaivaa kovempaa. Niin pienetkin asiat, mitkä on meidän itsestäänselvyyksiä ja ihan vaan niin huolehtimistoimenpiteitä, niin on oikeasti sitä kestävää kehitystä ja sen huolehtimista. Kiitos. Sieltä vähän viimeinen isku. No, tässä varmaan tuli nämä kaikki asiat, mutta sitten tämä lähiruoan tuotanto mun mielestä on sellainen asia, että mikä mun mielestä ehkä sitä ei niin kestävänä kehityksenä niin ajatella, mutta kyllähän se todellakin on sitä, että kumipyörien päälle ei vie maailman ääritavaraa, että se tulee vaikka esimerkiksi sieltä Pienestuoreen navetasta ne lihat tulee tuohon vaikka tähän Jyväskylän keskustan ravintoloihin tai että saataisiin niinku se paikallisempi tuotanto sitten. Totta kai se on varmaan pienemmässä mittakaavassa, mutta se on kuitenkin semmoinen, että siitä jää monta välikättä pois ja sitten tosiaan jää sitä, ei kuluteta luonnonvaroja sen takia, että kusketaan pitkin maakuntia sitä jauhelia. Siitä tietysti. Ehkä tämä on sellainen asia, missä varmaan sitä yhteistyötä monella tapaa voidaan tehdä enemmänkin, että kun puhutaan siitä kotimaista ruoantuotannosta ja lähitämmöistä vaikka ravintolat, mitä enemmän tarjontaa on, se luo myös kysyntää. On hyvä esimerkki vaikkapa
ravintola Harmonista, Tallun kartanosta. Se, että miten on päätetty periaatepäätös siitä, että tarjotaan sitä paikallista ruokaa, lähialueen tuotantoa, pyritään ottamaan kaikin tavoin huomioon, niin sitä osataan myös kysyä. Osataan kysyä myös seuraavassakin paikassa, ja nimenomaan tulee kysyntää sitä kautta. Et mä niin näen, että kun tätä arvon nousua tehdään, ja se tulee myös median kauttakin puhutaan siitä, osataan myös kysyä sitä asiaa enemmän, niin ymmärretään vielä paremmin se, että mistä ruoka tulee, että osataan kysyä. Ja tämä on varmaan semmoinen, että se positiivinen kehä syntyy myös tämmöisen kautta. Siihen niin somevaikuttajat ja monikanavainen media pystyy vaikuttamaan. Mitä enemmän sitä puhutaan, saadaan myös näkyvyyttä siinä asiassa ja ymmärretään sen arvon. No, kiitoksia. Tässä me päästiin sitten taas vähän aasinsilloilla lähialueiden kaupunkien väliseen yhteistyöhön tulevaisuudessa. Minkä näköisenä näette maaseudun ja lähikaupunkien yhteistyön? Millaisia mahdollisuuksia yhteistyöllä edistää alueellista elinvoimaisuutta ja hyvinvointia? Jos ei vielä mainittu toivokkaan, niin nyt voisin mainostaa saatana. No mä näen yhä enemmän ylipäätään verkostomainen yhteistyö verkostoissa toimiminen korostuu tulevaisuudessa. Ja näen sen, että kaikkien ei tarvitse ja kaikki haluaa asua myöskään niin kuin suoraan kaupungeissa. On monia puhuttaa se oma rauha, luonnon rauha ja ne tietty etäisyys. Mutta kyllä mä niin kuin näen sen, että kaikkien myöskään pienempien kuntien, etenkin näiden valtionosuusmuutosten ja monien lainsäädäntömuutosten jälkeen ei tarvitse yrittää yksin tehdä kaikkea. Maankäytön, asumisen, liikenteen yhteistyö. Tänään terveisiä Mustankorkean yhtiökokouksesta, jätehuolto, monet asiat, meilläkin vaikkapa Toivakka, Joutsa, Luhanka, rakennusvalvonnan yhteistyö, moni asia tehdään yhteistyössä. Ja se on ehkä semmoinen, että mä taas jälleen kerran puhuttiin aikaisemminkin yhteistyöstä, niin näen, että tässä voidaan varmaan hyötyä siitä, että Jyväskylän menestys on menestystä koko maakunnalle, mutta tilanne ei voi mennä niin, että se tapahtuu koko muun maakunnan kustannuksella. Ja tässä se yhteistyön tekeminen tarvitaan kehyskuntien ja laajemminkin maakunnan muiden kuntien jatkuvaa verkostomaista yhteistyötä, jotta taas pystytään tässä ajassa pysymään niin kuin itsenäisenä ja toimintakykyisenä. Yhteistyö, verkostomainen yhteistyö on varmaan se päivän sana. Oliko niin tyhjentävä vastaus siihen? No mä voin vielä olla vähän vaarallistunut median edustajana sanoa, mutta sanonpa nyt kuitenkin, mitä olen miettinyt uutisia tehdessäni ja seuratessani, että vähän samaa, minkä Toukokin tuossa viittasi, että mun mielestä Keski-Suomi, me ollaan nyt puhuttu aika paljonkin tästä Jyväskylän läheisestä maaseudusta, ja mä uskon, että se pärjää kyllä. Mutta on vähän kyllä oikeasti huolissani niin vaikka pohjoisesta Keski-Suomesta, että meillä on niin kuin, valtavan tosi iso, hieno maakuntakeskus, mutta sitten meillä on tässä maakunnassa ihan niitä Suomen pienimpiäkin, Manner-Suomen pienin kunta ja 1500 asukkaan kuntia paljon. Että kyllä mä niiden puolesta olen aika huolissani, kun katsoo niin kuin päätöksiä just hyvinvointialueelta ja ylipäätään, niin kuin, kun ne iskee tavallaan monelta suunnalta. Yksityissektorilta, no pankit on nyt oikeastaan lähtenyt jo esimerkiksi ja kaupan verkostot, mutta sitten myöskin tulee tämä julkisen puolen karsinta samaan, niin sitä mä oon vähän niin kuin huolissani miettinyt, että ehkä siinä oikeasti Jyväskylällä on aika isokin vastuu ja Jyväskylän päättäjillä, koska myöskin siellä vaikkapa hyvinvointialueella sitten jyväskyläläisillä päättäjillä on tosi paljon valtaa, koska tietysti ymmärrettävästi ja ymmärrän sen, että äänivalta on keskittynyt Jyväskylään, mistä suurin osa asukkaista asuu, mutta että sellainen tosi niin kuin vastuullinen päätöksenteko pitäisi kyllä mun mielestä muistaa, että tai niin kuin, minkälainen strateginen valinta tehdään, että onko se sitten niin, että kerta kaikkiaan jotkut alueet maakunnasta tyhjenee, vanhenee, kuolee pois, vai niin kuin, millä sitä tasattaisi sitä hyvinvointia eri puolille maakuntaa. Että siinä mielessä näen esimerkiksi Keski-Suomen vähän erilaisena kuin vaikka Etelä-Pohjanmaa kotimaakunta, niin että siellä maakuntakeskus Seinäjoki ei ole läheskään näin suuri verrattuna niin kuin muihin, että siellä on sellaisia tasaisemman kokoisia sitten on Kauhajoki ja Kauhavaa, tällaisia niin kuin 20 000, 15 000 asukkaan kuntia sitten enemmän. Että siinä on puolensa ja puolensa, se ei olla haikallaan aina ikuisesti sen yliopiston perään, mikä täällä on,
mutta ja haluttaisiin vielä vetovoimaisempaa ehkä maakuntakeskusta, mutta sitten taas toisaalta just, että täällä on iso vetovoimainen maakuntakeskus, mutta sitten mun mielestä sillä on tosi suuri vastuu myöskin koko maakunnan kehittämisessä. Nämä on nyt mun henkilökohtaisia mielipiteitä, ei ollut Ylen mielipiteitä. Kiitos mielipiteistä. Joo, kyllä tuohon huolellisesti on aihetta yhtyä, että se on ihan totta. Tuossa Anne Kalmari ja parkkipaikalla, kun tuli tähän ja kertoi, mihin on seuraavaksi menossa sitten näihin hyvinvointialuekujoihin ja terveyspalvelujen pisteiden lakkautumiseen. Ja kaikki niitä varmaan kannonkin vierreitä Keski-Suomen toiselta reunalta. Niin onhan se huoli totta kai selvä. Epäilemättä Etelä-Pohjanmaa on sillä lailla tasaisemmin niitä pienempiä aluekeskuksia siellä on Keski-Suomessa, että on tämä äärevöitynyt. Että se mitä me tietysti ely-työssä tehdään, niin, ja tämä nykyinen-ohjelmakin, mitä me sitten sovelletaan Keski-Suomessakin, niin näen ihan sitä harvaa asuttua maaseutua suosii. Tukiratkaisussa tukiprosentteina pisteytyksessä, kun pisteytetään erilaisia kehittämistoimenpiteitä rahoituksessa, niin se on huomattu tämä kehityssuunta, mikä on mennyt, ja sitähän tällä niin meikin siellä kehitysrahoituksessa yrittää padota, että jostain syystä, mitä tässä on tullut esiin ne syyt, niin on haluttu tasapainoista aluekehitystä. Tehdään mitä niiden rahoitusvälineillä pystytään tekemään, että se jotenkin nähty tietysti Euroopan laajuisesti ja Suomessakin, että sellaisen tasaisemman yhteiskuntakehityksen takeena ja tällaisen turvallisuusasiana myös, että sehän sillä takana on. Mutta ei silläkään ole pystytty pataamaan sitä kehityssuuntaa. Mä joskus muutama vuosi sitten mikä joku politiikkatilaisuus oli tuo Jyväskylän yliopiston kansantalouspuolen professori Jaakko Pehkonen, niin puhui tästä keskittymiskehityksestä. Mä kysyin, että ootko hyvin viisasti ja paljon pohtinut näitä asioita, niin mikä siinä on, mitä tällä nyt oikeasti sinun mielestä voitaisiin tehdä tämän keskittymiskehityksen muutos, kun nähdään, että se ei ole yhteiskunnallekaan niin hyvä kehityssuunta kokonaisuutena. Ei hänelläkään kyllä siihen vastausta ollut silloin, että kovasti sen eteen on töitä tehty näissä politiikkaohjelmissakin. Mutta se mikä se kysymys on taas ollut se vuorovaikutus. Jos mä siitä sanon jotain, niin että kyllä tämä pistää sähköinen maailma ja verkko, mitä siinä on käytetty, siis se tuo kyllä ihan uusia mahdollisuuksia siihen. Yksi elävä esimerkki siitä, niin että se avoimuus lisääntyy ja siltä pystytään maaseudun toiminnasta kertomaan ihan uudella tavalla kaupunkiin, koska etäällähän niin fyysisesti ollaan toisistamme ja varsinkin kun esimerkiksi maatiloja alkaa olla niin harvassa, että niitä ei viljelijöitä niin kaupunkilaisille pääse näkemään, niin katsotaan verkon kautta ja some-maailman kautta, niin sitä on pystytty tuomaan ihan uudella näkyväksi sitä toimintaa. Mä luulen, että se on jo muuttanut kyllä ihmisten mielikuvia ja mielipiteitä paljon maaseutuelinkeinosta ja suomalaisen ruoan tuottamisesta. Että se on yksi semmoinen, ehkä se joskus realisoituu myös meidän kaikkien kuluttajien valinnoissa ja asenteissa ruoan hintaa, ruoan kuluttamisen, kotimaisen ja lähituotteiden suosion puoleen. Että kyllä sitä kautta on tullut ihan uutta näkökulmaa. Muistan MTK:ssa, mä tulin jo silloin 100 vuotta sitten sinne liittoon, niin silloin puhuttiin sen ison kuluttajatyön niin merkityksestä ja että pitäisi tuoda niin omilla kasvoilla ihmisten näkyväksi sitä työtä ja muotoa, mitä siellä aseudulla on. Siihen voi meitä kaikkia kannustaa, ketkä maaseudulla asutaan ja ollaan ja siellä, ketkä teette työtä siellä, niin rohkaisesti vaan esiin kertomaan ylpeästi sitä hommasta. Tuohon eriytymiskehitykseen, mitä siihen voisi vaikuttaa? Itse asiassa siihen asiaan voi vaikuttaa, ja se resepti ei ole mitenkään kauhean monimutkainen. Mä itse näen sen asian vaikkapa niin, että kuntien valtionosuuksien pitää perustua kuntien nykyisiin ja tuleviin tehtäviin, sivistys- ja elinvoimatehtäviin. Hyvinvointialueiden rahoitus pitää perustua niihin tehtäviin, mitä hyvinvointialueilla on. Samaan aikaan ylipäätään tiettyjen edellytysten. Puhuttiin aikaisemmin meidän niin vaikka tieinfrasta. Se, että ei niin kuin monetkaan kunnat eikä monetkaan yrittäjät vaadi kuuta taivaalta, vaan perusedellytykset. Perusedellytyksiä lainsäädännöllä veroeurojen tai lainsäädäntömuutosten kautta viedään pois, niin se kaikki rapauttaa koko ajan perusedellytyksiä,
kun on tietty raja ylitetty, on paljon vaikeampaa sitten enää niin kuin rakentaa uudestaan takaisin jotakin, mikä on jo kerran purettu. Eli tässä mä niin kuin näen sen, että mihin suuntaan se vesi virtaa. Tässä asiassa on moni asia. Mä itse lähdin miettimään sitä ihan puhtaasti. Niin puhuttiin aikaisemminkin se, että perusasiat on kunnossa, infra, tieliikenne, palvelut, perusasiat on kunnossa. Ja sitten sen jälkeen valtion tehtävänä on varmistaa, että jos annetaan tehtäviä, niin seuraa myös rahoitus. Ja samoin hyvinvointialueiden osalta sama periaatteen pitää toimia. Tämä auttaa jo paljon, että edellytykset ovat kunnossa. Kiitoksia. Oliko vielä lisättävää Juhalla tähän tyhjentävän vastaukseen? Ei ollut kyllä mitään. Ei se kummempaa. Ne oli mahtavia. Se on paljon samaa mieltä. Mä olin samaa mieltä koko paneelista. Se oli kuulta, nyt meillä alkaa olla aika tapissa. Kiitos kaikille panelisteille, että tulitte mukaan ja saatiin teidän mielipiteenne kuulla. Kiitos yleisölle. Kuuntelitte oikein hyvin ja rauhallisesti. Ja otetaan nyt vielä kuva, että älkää karatko minnekään. Mutta kiitoksia mun puolestani.